Tervetuloa tänne Suurtennilään. Täällä tänään aikovat nuoret urot saunoa. Saunassa he saattavat saada myöskin vihtua. Aitohan mennä, onko sä? Mennään saunahan. Tulee jotain. Teen itse tän vihdoin. Ai ihan itse. Otas kun on löydä. Anna sitä vihtiä. Laita vähän tuonne taakse. Siellä jälkeen. Meidän löydä. No, on tästä vaan. No, En mä tiedä auttaaks tuo. Ne jäänyt tulla. No niin. Äikä. Mikä toi on? Ei tommoselle mitään tee. Vaan pois se Jaakko. Mikä vika tässä? Isompaa vihtaa. Isompaa vihtaa. No isompaa vihtaa. Heitetään pois sitten. Tehdään sitten sellainen vihtaa, että Mut niin. on löydetty tähän väliin. Nää tommoselle mitään tee. Ihme risu.